Se on moro taas kaikille. Tällä kertaa voitaisiin puhua hiukan meidän jääkaapista tai yleisestikin jääkaapeista. Vaikka tällä hetkellä Suomessa alkaa nuo ilmat pikkasen viilenemään, varsinkin huomiseksi on luvattu todella jo viileitä ja sitä mukaan vaan menee kylmemmäksi ja kylmemmäksi, niin meillä kumminkin jossakin vaiheessa alkaa vähän lämpötila nousemaan. Ja jääkaappi on semmoinen tärkeä vehje, että se ei saisi lämmetä, se pitäisi pysyä kylmänä. Meillä on tässä Ritilän takana meidän jääkaapin ulostolot ja siinä on ollut semmoisia ongelmia, että kesäkuumalla niin se ei meinannut oikein pitää itseään kylmänä. No minähän tein sitten sellaisen, että asensin sinne semmoisen tuulettimen. Katsotaan sitä hiukkasen. Joo, tän Ritilän takana mulla on tämmönen tuuletin, eli avataan tuosta noin sulkimet. Hetkinen, missä se toinen on tuossa. Noin. Ja sen alla meillä on sitten tommonen Ritilä ja sieltä löytyy tommonen tuuletin. Tuuletin laittaa ilman kiertään tuolta alakautta, kun tuo ilma kiertää nousee ylöspäin, niin se jäähdyttää tätä Ritilää tässä. Ja nyt tehostaakseni tämän Ritilän jäähdytystä, niin mä oon tosiaan asentanut siihen tämmöisen termostaattiohjatun tuulettimen. Ja se termostaatti on, tässä näkyy. Se menee tuosta tuonne toiselle puolelle ja se on säädettävä, katsotaan sitä kohta. Mulla olisi tarkoitus tähän kyllä asentaa semmoinen 2 tuulettimen systeemi, mutta se menee sitten tuonne Eurooppaan vasta, kun me laitetaan se siellä. Tai sinne sanotaanko eteläiseen Eurooppaan. Siellä mä asennan sellaisen, jos mä jostakin semmoisen halvalla saan. Katsotaan sitten hiukkasen, miten mä ohjaan tuota meidän tuuletinta. Joo, täällä mulla on tällainen termostaatin ohjauspaneeli, jonka mä hankin. Tai jonka mä sain tyttären mieheltä, kun hänellä oli niitä useampia. Eli tällä voidaan sitten ohjata tuolla jääkaapin takaosassa olevaa termostaattia ja sen tuulettimen kytkeytymishetkeä. Tuossa ylhäällä näkyy tuo lämpötila, joka on siellä tällä hetkellä, ja tuossa alhaalla on sitten lämpötila, jolloin termostaatti käynnistää tuon tuulettimen. Ja kun tuuletin on sitten päällä ja lämpötila rupeaa laskemaan, niin mulla siinä on 2 astetta tämä säätöväli. Eli kun lämpötila saavuttaa taas 37 astetta, niin tuuletin silloin lakkaa toimimasta. Lämpötila rupeaa taas uudestaan nousemaan ja kun se saavuttaa 39 astetta, niin se käynnistyy. Ja tätä se tekee edestakaisin niin kauan kuin sähköä riittää. Se on sinänsä hyvä, että se ei käy koko aikaa ja käynnistysväliäkin pystyy muuttamaan. Että sen voi säätää esimerkiksi vaikka 5 asteeseen. Mulla se on tällä hetkellä muistaakseni 2 astetta. Sammuttaa 39 ja käynnistyy 37. Eli tämmönen vempain. Sen lisäksi, että jääkaappi pysyy kylmänä ja siellä olevat oluet pysyvät kylmänä ja sitten tietysti vähän ruokaakin, niin sen lisäksi on syytä huolehtia siitä, että ei tule mitään semmoisia katkoksia kylmänä pysymiseen. Mä kävin ostamassa tällaisen suomalaisen lämpötila-anturin. Se on suomalainen tuote nimeltään Ruuvi ja löytyy osoitteesta ruuvi.com. Tämä pieni mätikkä mittaa 4 eri asiaa, eli sillä voidaan mitata lämpötilaa, ilman kosteutta, ilman painetta ja sitten tällaista liikettä. Ja kaikista näistä se lähettää tiedon tämmöiseen sovelluskaupasta tilattuun sovellukseen. Eli ladataan puhelimeen esimerkiksi tämmöinen Ruuvi-sovellus ja sen jälkeen se ilmoittaa siellä, että mitkä on lämpötilat ja niin edelleen. Katsotaan sitä kohta. Tähän voidaan asettaa hälytysrajoja, todella näppärä peli. Ei ole iso, siellä on sisällä patteri, joka voidaan vaihtaa. Tuohon asensin tuommoisen 3M-teipin, saan sen tuohon pakastelokeron kylkeen kiinni, laitetaan sekin sinne kohtaan. Sen jälkeen voidaan katsoa, minkä näköinen tuo sovellus on. Eli näppärä peli. Bluetoothilla tieto siirtyy puhelimeen. Tähän saa tietysti ostettua semmoisen 150 euron reitittimen, jolla se voidaan liittää Fifi-verkkoon, auton omaan Fifi-verkkoon ja sitä kautta sitten voidaan näitä tietoja lukea missä halutaan. Mutta mun mielestä nyt on tärkeintä tietää se, että jos on autossa, niin jääkaappi alkaa lämpenemään, niin tämä ilmoittaa sen. Et jos mä oon 50 kilometrin päässä, niin tieto lisää tuskaa voi sanoa, eli ei se yhtään auta siinä vaiheessa, että tietää, että jääkaappi sulaa, kun on kaukana jääkaapista. Voihan tällä tietysti valvoa monta muutakin asiaa, ja silloin tämä reititin on hyvä ja siitä saatavat etäyhteydet. Mutta katsotaan, mihinkä me se asennetaan. Meillä on tässä erillinen pakasterlokero tässä meidän jääkaapissa, ja ajattelin, että jos mä laittaisin sen tuonne noin.
En laita tuonne takaseinään, koska siellä saattaa olla, että tuo lämpötila on hiukan kylmempi, vaan asetan sen tähän vähän eteen. Eli teipillä kiinni tuohon, niin sen jälkeen voidaan puhelimesta katsoa, että mitä se näyttää. Se on nyt asennettu siihen ja siinä saa helposti pariston vaihdettua. Tuossa etureunassa näkyy tuommoinen pieni kolo, niin siihen ruuvariin niin saa tuon kannen pois ja sen jälkeen on helppo vaihtaa paristo tarvittaessa. Eli ei tarvitse ottaa ilti ollenkaan. Joo, mä tuolta sovelluskaupasta hankin tällaisen ilmaisen Ruuvista Tune-sovelluksen. Ja sen kun mä avaan tuosta, niin me nähdään heti, että meillä on jääkaappi, jossa lämpötila on 23,07 astetta. Ja tähän voidaan sitten asettaa erilaisia hälytysrajoja. Eli mä voidaan asentaa esimerkiksi sen, että kun lämpötila nousee vaikkapa -5 asteeseen tai -3 asteeseen, niin silloin se lähettää mulle kännykkää siitä hälytyksen. Silloin mä tiedän juosta äkkiä ja juoda kaljat pois ennen kuin ne lämpenee liikaa. Sen lisäksi tässä voidaan mitata, niin kuin näkyy, tuossa on tuo kosteus, eli 50,41%, ilman paine 1023 ja sitten on tämmöinen liike. Eli aina kun tapahtuu semmoista heilahtavaa liikettä, niin tähän lisääntyy yhdellä numerolla ja jossakin vaiheessa se näköjään nollautuukin. Sitten jos halutaan jotakin tarkempaa tietoa, niin täältä voidaan katsoa myöskin tällaisia pitemmän ajan trendejä, eli siihen voidaan asettaa erilaisia aikoja, jolta se näyttää tällaista käyrää. Sekä tuo lämpötila, että kosteus, että myöskin täällä tämä ilmanpaine. Nythän se tietysti lähti käyntiin juuri, niin ei siellä ole vielä mitään tietoa. Eli todella näppärä peli. Tänne voidaan asettaa myöskin anturille nimi, jos niitä on useita. Se voidaan tietysti laittaa omalle nimelle, jolloin tiedetään, että kenen anturi on kyseessä. Sitten tuossa näkyy noita hälytyksiä, eli siihen voidaan lisätä hälytyksiä kaikille sekä lämpötilalle, ilmankosteudelle, ilmanpaineelle. Tuossa esimerkiksi näkee tällä hetkellä, että siellä ei ole mitään asennettu vielä, mutta kohta asennat. Eli voisin sanoa, että aika mukava peli. Nyt tiedetään, miten jääkaappi toimii silloin, kun ollaan tässä auton ympäristössä. Ja sitten jos ollaan jossakin kauempana, niin se tieto, niin kuin sanoin äsken, lisää vaan tuskaa, että siellä menee taas sisäfileet ja oluet huonoksi. Jees, että sellaisen hankinnan olen vielä suorittanut. Eiköhän tämä auto nyt ole aika valmis niin kuin tuohon noin puolen vuoden matkaan. Kotikin alkaa olla kohta siinä kunnossa, että sieltä voidaan tosiaan lähteä puoleksi vuodeksi. Täytyy vielä katsoa, että kenet saadaan siellä silloin tällöin käymään, mutta eiköhän tuo järjesty. Sitten tietysti, kun minä huolehdin tämän auton tämmöisistä teknisistä asioista ja huolehdin autosta, polttoaineesta, öljystä ja huolloista ja niin edelleen, niin Marita sitten on se henkilö, joka haluaa välillä sisustaa tätä autoa ja kertoo, että mitä hän haluaisi. Ja nyt viimeisin hankinta ennen tätä matkaa on tällaiset istuimen putkipäällysteet. Katsotaan niitä. Tosiaan me ollaan vaihdettu nämä, tai Marita on vaihtanut, hän nämä teki. Eli tämmöiset uudet päällysteet näiden likaisten vaaleiden päällysteiden päälle. Kiitos muuten Matille vihjeestä ja kiitos siitä, että saatiin käydä Matti sun autossa katsomassa näitä. Niin nyt me ollaan hankittu muistaakseni jopa saman väriset. Tässä näkee sitten tämän meidän pikkupenkin ja siinä olevan päällysteen. Ja tuo on tuommoista putkikangasta, eli se on molemmista päästä auki. Otetaan sopiva pala ja kiristetään tuohon päälle se ja sitten sen jälkeen käännetään se vaan sinne sisään. Ei mitään ompeleita eikä muita. Ei ollut kallista. Voidaan vaihtaa vaikka kerran vuodessa väriä, jos halutaan. Värivaihtoehtoja kyllä löytyy hirveästi. Laitan tuonne jonnekin, jos muistan, niin tuon osoitteen, mistä näitä saa hankkia. Sen lisäksi vielä hän hankki yhden asian. Minä asensin sen sitten seinään. Eli tuommoisen peilin. Meillähän oli aikoinaan tuossa takaseinässä niin Sweet Home Sweet-kyltti. Mutta se tipahti tuonne, voisiko sanoa takaosaan. Sängyn päälle se on pieni kolo ja se tipahti siitä sinne alas. Ja Marita sanoi, että ei sitä laiteta enää paikoille, että hommataan sieltäkin muuta. Ja sitten hän sanoi, että Ikeas myydään tuommoista kivaa peiliä, että hän haluaa sellaisen siihen. No, käytiin hakemassa se ja minä sen siihen sitten istutin. Ihan mukava peili. Siitä näkee jopa itsensä, jos haluaa. Nyt mä en tiedä, minne hän on jemmannut sen Sweet Home Sweet-kyltin, koska olisi se kiva, että semmoinenkin vielä löytyisi. Tai sekin olisi jossakin. Sen voisi laittaa vaikka tuohon ylös, kun siinä on muutama muukin. Siinä on perhonen ja sitten tommonen, että ota rennosti. Tiedä sitten, miten rennosti tässä osaa ottaa. Alkaa jo jännittää tuo etelän matka.
Meillä on tuossa tuommoinen haudutuspata, jota aikoinaan käytettiin aika usein. Se oli meillä mukana ja joskus päivällä se valmisti meille ruokaa, joka oli sitten illalla valmis, kun oltiin seuraavassa paikassa. Mutta nyt se on jäänyt joksikin aikaa kotia pölyttymään ja ajateltiin, että otetaan se mukaan tuonne etelään. Mehän ollaan siellä ainakin parissa paikassa pitemmän aikaa paikoillaan ja siellä voidaan sitten valmistaa semmoista niin sanottua haudutusruokaa. Miksei myöskin joskus matkalla, niin jos tulee mieleen, että voisi jotakin pataa rakentaa. Otettiin se tuossa mukaan ja tuossahan se on. Se on hyvä pata, se hauduttaa ruoan tuommoisessa päivässä aivan varmasti kypsäksi. Sillä tehdään ihan taatusti hernekeittoa ja sitten jotakin burgundin pataa ja gulassia ynnä muuta. Sitten kun siinä on vielä tämä kerääminen kulho, joka saa pois tästä, niin tämähän on todella hyvä käyttää tarjoiluastianakin. Eli toi otetaan mukaan. Se jonkun kilon painaa, mutta jätetään sitten vaikka yhdet kengät vähemmäksi, eli ei oteta kaikkia kenkiä mukaan. Siinä on 3 eri lämpötilaa. Siellä on tuommoinen lämpimänä pito, sitten on low ja sitten on high. Ja tuo high on kai se 200 wattia, eli jos ajaa, niin sitä voi pitää tuolla highilla. Meillähän on se ollut aina tuossa altaassa ajon aikana ja jos se vähän roiskisi ympäri, niin ei tipu lattialle, vaan menee nuo keiton nesteet sitten tuonne lavuarialtaaseen. Lisäksi mä oon rakentanut siihen pari kappaletta tämmöisiä venyviä kumilenkkejä, joilla saadaan sitten tuo kansi kiinni, kun se valmistetaan. Eli tuosta toiselta puolelta ja sitten tämä toinen täältä toiselta puolelta, niin saa pysymään kannen paikoillaan, ei lähde ilti. Kun se ruoka on kerta semmoinen tärkeä asia, niin sitä vartenhan täytyy valmistautua. Mutta ei tässä tällä kertaa paljon muuta. Tämmöisiä asioita tuli hankittua nyt ja se oli semmoinen pätkä tällä kertaa. Katsotaan, mitä keksitään seuraavalla kertaa. Nyt on vähempi näitä matkoja kyllä, kun ei ole ajateltu enää minnekään pitemmälle lähteä. Että ensi viikon loppuna on noin Lahden messut. Ja sinne mennään ja ollaan 1 päivän vaan siellä. Ei jäädä sinne itse messualueelle mihinkään messutreffeille, vaan käydään vaan messuilla ja tullaan illaksi pois sieltä. Saattaa olla, että nuo lapset ja lapsenlapset tulee mukaan, niin vietetään semmoinen mukava messupäivä. Mutta siitä lisää viikon päästä. Ei muuta kuin heippa, nähdään.